Oi. Mua vittu mua kattoo. Minä. Anto vaan sitä stalkkaa ja farkkaa sen sun. Mä tapoin minua, mä sain triple kill, mä ammuin jonkun, kun miinat tappoi just jonkun. No niin. Tänne ne täksit mukku. Selviydy. Au. Se apui SVD oikeesti. Joo. Joni vaan veti sinne maan sille. Tänne ne täksit mukku.